Kaikki epämiellyttävä, jonka voi ulkoistaa, se kannattaa tehdä. Ja siivoaminen kannattaa ulkoistaa siivouspalvelu Manoelalle. Manoela on Deluxe-siivouspalvelu edulliseen hintaan. Manoelan pointti on nimittäin se, että sieltä tulee teille joka kerta sama siivoaja. Ja tämä tarkoittaa sitä, että kun kerran kertoo mitä haluaa, niin se homma hoituu siitä eteenpäin joka kerta oikein ja tasalaatuisesti. Ja Manoela todellakin on edullinen 49 euroa tunti, jos ottaa siivouksen kerran kuukaudessa, ja 39 euroa tunti, jos ottaa siivouksen kerran viikossa. Ja huom, tähän tulee kotitalousvähennys mukaan, eli käytännössä maksettavaksi jää 39 euron tuntihinnasta 15 euroa 60 senttiä per tunti. Manoela toimii tällä hetkellä vain pääkaupunkiseudulla, eli tämä kannattaa huomioida. Käy tsekkaamassa tarkemmat yksityiskohdat manoela.fi. Linkki löytyy myös tämän videon kuvauskentästä. Nyt yrityksellesi näkyvyyttä tällä kanavalla. Klikkaa linkkiä, joka löytyy tämän videon kuvauskentästä, ja tsekkaa sen takaa löytyvä video. Voit ottaa meihin yhteyttä puopolo.fi-osoitteesta mainosta Puopolon tubessa alasivulta. Löydät sivun alalaidasta yhteydenottolomakkeen. Lähetä meille postia, niin me otamme sinuun yhteyttä. Hello, hello! Tänään tulossa asiaa parisuhteista ja niin sanotusti ei-parisuhteista, koska parisuhteen muodostaminen on yhtäkkiä muodostunut yhteiskunnassa ongelmaksi. Ja tänään toisena vieraana, kirjailija Erkka Mykkänen. Näytän tästä hänen kirjansa viimeisintä, Sellainen mies. Tervetuloa, Erkka. Kiitos paljon. Ja lyhyesti käydään kohta läpi, mistä tässä kirjassa on kysymys, mutta sitä ennen tervetuloa myös Seida Sohrabi. Kiitoksia. Eli poliitikko ja Lähi-idän asiantuntija myös, mutta kumpikaan niistä ei tavallaan liity tämän päivän aiheeseen kamalasti. Erkka Mykkäsen kirja Sellainen mies, tämä on tietyllä tavalla autofiktiivinen teos, eli tässä on kertoja minä, joka saatat olla sinä tai sitten et. Mutta joka tapauksessa se mies, joka tässä seikkailee, hänellä on huomattavia vaikeuksia parisuhteen muodostamisessa. Niin Erkka, minkälaisia kokemuksia sulla ihan oikeana Erkka Mykkäsenä on parisuuden markkinoilta? No, mun keskeinen ongelma elämässä on ollut se, että olen halunnut kovasti intensiivisiin romanttisiin suhteisiin ja halunnut parisuhteeseen, mutta jossain vaiheessa huomannut aina, että se rupeaa yhtäkkiä ahdistumaan ihan valtavasti, joskus muutaman kuukauden, puolen vuoden kohdalla, kun se alkaa ikään kuin vakiintua se suhde. Ja se on ollut hirveän tuskallista ja siinä on ollut sellainen eettinen ja sisäinen ristiriita, että tämähän on mahtavaa, mutta samaan aikaan mä en tykkää tästä suunnasta, mihin tämä on menossa. Rupesin kirjoittaa kirjaa ikään kuin tätä ongelmaa selvittääkseni. Ja siihen erilaisia ainakin puolivastauksia ehkä löytänyt. Eli meneekö se näin, että silloin kun sä tapaat jonkun naisen, sitten tämä alku roihahdus tapahtuu ja sitten se jatkuu sen, mitä sanoit äsken, muutaman kuukauden, niin tuleeko tämä sitten tavallaan ihan puun takaa? Et eilen sä olit vielä ihan hyvillä fiiliksillä ja aamulla sä heräät sille, että tästä on äkkiä pakko päästä pois. Joo, kyllä. Et, mulla on ihan tämmöinen, niin siis jopa niin kuin psykiatrinen diagnoosi tämmöisestä ihmissuhteisiin keskittyvästä pakkoedellisestä häiriöstä. Eli siis OCD, siis ROCD on tämä OCD:n alatyyppi. Eli mutta siis se ei ole mikään semmoinen juttu, että niin kuin mulla on diagnoosi, niin kaikki on selvinnyt, mutta se on niin kuin yksi selitys sille. Eli että romanttinen läheisyys syystä tai toisesta niin siis aiheuttaa valtavaa ahdistusta ja tämmöisen niin kuin pakennettaa taistelle tyyppisen reaktion. Voinko mä kysyä tähän kysymykseen väliin? Silloin kun sä huomaat just sen, että nyt tuntuu ahdistavalta ja tämä ei ole tunnu oikealta ja niin edelleen, niin onko sä semmoista tyyppiä, että sä käyt sitä keskustelua sen ihmisen kanssa ja tavallaan niin kuin käyt sitä niin kuin läpi ja kerrot ja te puhutte, vai onko se sellaista tyyppiä, että tavallaan susta ei enää kuulu vähän niin kuin... Lähde viemään roskat. Niin, tai siis kun on... Käy vähän tuolla. Jos on tämmöinen termi kuin ghostaaminen tuttu, josta mä itse asiassa, kun Ilta-Sanomissa kirjoitin kolumneja, niin eräs aihe oli juuri tämmöinen hyvin yhteiskunnallinen ja ehkä toisaalta henkilökohtainen, niin puhuin tästä ghostaamisesta, josta mulla on kokemusta ja monilla kavereilla on kokemusta, eli ymmärrät varmaan niin kiinnostaisi tietää, että miten tavallaan sä lähdet siitä sitten pois. No siis mun seurustelusuhteet yleensä on muodostunut, niin kuin, että ensin on tunnettu monta kuukautta ja sillä niin kuin hitaasti tavallaan vähän niin kuin
muuttunut romanssiksi, niin mä oon jo siinä vaiheessa, niin kun, jo tutustumisvaiheessa mä olen se kertonut tästä, niin kun, että mulla on ollut tämmöistä historiaa. Ja silti se on tullut aina mulle yllätyksenä. Ja sit mä oon kyllä niin kun siitä kertonut, mutta se on toiselle tosi vaikea ottaa vastaan, että tota, sit kun toinen on ahdistunut ihmisraun jo 2 kuukautta, ja se sanoo, että hän kyllä haluaa olla tässä, siis minä sanon, haluan kyllä olla tässä, mutta tuntuu vähän kauhealta, enkä osaa selittää, että miksi. Niin tota, et vastaus on, että enimmäkseen niin on kyllä pystynyt sit puhumaan, mutta ei se, on, niin kuin, ei se tarkoita, että se on mitenkään kivasti sitten se ero mennyt. Että tota, no miten sulla Seeda sitten? Sä kirjoitit tuossa kolumnissakin viimeisimmässä vähän tästä tota, miesten ja naisten vaikeudesta löytää toisiaan. Mm. No, niin koskeeko tämä sua henkilökohtaisesti? Joo, siis koskettaa ja tämä ei itse asiassa kosketa vaan mua, vaan mulla on monia tyttökavereita, joilla on tämä samanlainen haaste. On vaikeaa löytää miestä ja hyvin näistä, monet näistä naisista on ajatuksiltaan samanlaisia kuin minä, että etsii ihan siis perinteistä parisuhdetta, semmoista parisuhdetta, missä on hyvä olla ja ihan perinteisiä asioita, haluaa naimisiin kenties, haluaa olla yhden ihmisen kanssa, haluaa rakentaa sitä parisuhdetta, haluaa lapsia, haluaa sen oman kodin, ehkä koiran siihen, että ihan tämmöisiä perinteisiä asioita, että nämä on kuitenkin, väittäisin, että hyvin primitiivisiä myöskin tuntemuksia. Varmaan ainakin naisilla ehkä herää niin kuin aikaisemmassa vaiheessa juuri sen biologisen kellonkin takia. Että kyllä mä muistan 15-16-vuotiaana jo tietäneeni, ja että mitä mä haluan, ja se ei oikeastaan ole muuttunut miksikään se halu. Ja siihen liittyy myös, että jo 15-16-vuotiaana tiesin, että haluan lapsia. Mutta mistä tämä niinku, miesten löytämättömyys johtuu? Joo. Koska kyllähän niinku, siis on Tinderit ja kaiken maailman, että on mahdollisuuksia tavata huomattavasti enemmän kuin joskus aikaisemmin. Joo. Hyvä, että nostit Tinderin esille. Luin tämmöisen jutun Tinderistä, että kuulemma siellä on 1/3 ihmisistä, jotka on varattuja. Siellä on 1/3, jotka on siellä pelailemassa tai eivät ole niinku, tosissaan etsimässä parisuhdetta. Tai ainakaan perinteistä parisuhdetta, ja sitten 1/3, jotka on sinkkuja, oikeasti sinkkuja. Niin jos sä mietit, että 66% ei ole markkinoilla oikeasti tosissaan, ja mun oma kokemus... Markkinahäirikköjä. Niin, että niin kuin oma kokemus, mulla on Tinderin kanssa ollut sellainen suhde, että mulla on ollut on-off-suhde, että välillä mä oon silleen, että okei, no annetaan sille chanssi, ja mä meen sinne, ja sit mä itse on aika... Siis mä oon itse niin kuin tyypiltäni sellainen, että jos mä kiinnostun jostakin ihmisestä parisuhden mielessä, ystävyysmielessä, missä tahansa mielessä, että se ihminen on kiinnostava, niin kyllä mä sen näytän, en mä pelkään näyttää. Mm. Ja tietysti mä tiedän, että jotkut miehet pelästyy tätä, ja mä huomaan se, että jos sä pelästyt, niin en mä rupea sitä niin kuin jahtaamaan ikään kuin, että miehellä täytyy olla sen verran hyvä itsetunto ja osata lukea minua, että ei tarvitse pelästyä semmoista henkilöä. Että on miehiä, jotka niin kuin tämmöistä niin kuin, persoonaa pelästyy, mutta mä ajattelisin näin, että yhteiskunnallisesti ajatellen, niin tässä on arvojen muutos ja sitten kulttuurin muutos tapahtunut hyvin lyhyessä ajassa viimeisen 100 vuoden aikana ja oikeastaan pidempäänkin teollisen vallankumouksen jälkeen. Yhteiskunnat muuttuu eksponentiaalisesti. Arvoissa on niin kuin enemmän moninaisuutta. Esimerkiksi jos mä menen treffeille, niin mä oon huomannut sen, että täytyy ihmiseltä, tai mä yritän saada selville, että mitä hän haluaa. Haluaako hän olla parisuhteessa vai haluaako hän olla avoimessa suhteessa, etsiikö hän vielä itseään, mikä homma. Et aikaisemmin mun oletus oli, että suurin osa ihmisistä haluaa samanlaisia asioita kuin minä. Löytää platonisen, romanttisen rakkaussuhteen, jossa ytimessä on ystävyys, siis niin. Se luottamus. Mutta okei, mutta Erkkahan tässä on nyt elävä esimerkki siitä, eikö niin, että sä et halua. Niin, joo. Tässä on esimerkki, anteeksi nyt, jos mä tähän niin saan sanoa, että sähän voisit olla potentiaalinen kumppani minulle, mutta hän ei halua samanlaisia asioita kuin minä haluan, niin se on nyt pois sulle. Ymmärrätkö mitä, siis ihan suoraan niin, sanottuna, niin kuin tässä on se kyllä, tilanne. Kyllä. Totta kai, näin. Ja, jos mä menen niin kuin Tinderiin, mitä en ole hirveästi käyttänyt, mutta niin kuin, sanotaanko nyt tässä 10 vuoden aikana niin kuin joitakin kertoja semmoinen muutaman kuukauden kausi, niin vähän onnetonta se mulla on, että mulla just kun, että se on sit, että mä niinku ehkä etsin sieltä jotain fantasiaa niin kuin tavallaan, että voisikohan sieltä löytyä joku niin kuin tota niin
niin kuin lyhyt tapailusuhde tai tota, niin kuin joku tavalla yksisarvinen, siis joku niin kuin unelmien täyttymisessä. Ei edes tee hirveän hyvää profiilia itselle, eikä kerro oikeastaan mitä se haluaa, koska sitä vaan menee vähän niin kuin kokeilemaan. Mm. Ja sit niin kuin siellä vähän swipeailee, ja ei vitsi, jos tuosta tulisi matchia, ja vitsi, jos tuosta tulisi matchia, ja sitten ei ehkä tule, ja sitten ehkä vähän rupeaa niin kuin, tavallaan rupeaa vähän avoimemmin mielin tavallaan, niin tulisi jotain osumia, ja sitten niinku se ei kuitenkaan johda mihinkään, sitten mä poistan sen Tinderin. Eli mä oon just kuullut siihen porukkaan, joka tulee sinne vähän niinku kattelemaan, ei oikeastaan tiedä itse mitä haluaa. Mm. Niinku, mutta sulla on tämä on-off-suhde Tinderiin, että sä meet ja sitten se palaa niinku tämmöistä. Ainakin itsellä, kun mulla on semmoinen pettymys aina väliä tulee, ja sitten mä meen. Kyllä joo. Mutta sitten mulla oli niinku sama, että lapsena mä myös niinku ajattelin, että mä haluan tietenkin sen oikean ja niinku kumppanin, ja sitten me tehdään lapsia ja näin, mutta sitten mulla rupesi niinku ikään kuin sit aikuisena ja viimeistään 30-vuotiaana vähän niin kuin karsiutumaan se pois. Et mä niin kuin, no oli tämä ahdistusjuttu, mutta sitten rupesin pikkuhiljaa vaan tajuamaan, että mulla ei vaan ole sitä tarvetta kumppanille. Mulla on tosi paljon ollut ystäviä aina, osittain siksi, että mä en ole koskaan seurustellut pitkään aikaa, niin mä oon panostanut ystäväsuhteeseen. Mulla on siis valtava joukko ystäviä. Tällä hetkellä asun entisen tyttöystävänä siis seinänaapurissa, ja mulla on siinä niin kuin kummityttönaapurissa, ja koen semmoista yhteisyyttä, niin kuin se, mihinkä mä oikeastaan romantiikkaa kaipaan, niin on se, että olisi joskus joku niin kuin tapailutyyppi. Tiedätkö, että kerran kuussa tapaisi jotain ihmistä, niin kuin vaikka vietetään kivaa viikonloppua yhdessä. Se on niin kuin se, mitä mä tavallaan etsin. Mm. Niin tavallaan sehän on ihan ristiriidassa taas sit sen kanssa, että jos etsii kumppania. Mutta se vielä haluan sen niin kuin sanoa, että kun sä puhut tosta, että sä yrität selvittää niin kuin miehillä, mitä ne haluaa, niin sehän on tosi hyvä. Eli sä oot niin kuin tietoinen siitä, että kaikki ei välttä halua samaa, mutta sä haluat selvittää sen, niin kohtaatko sä sitä. Mm. Että sitten ne miehet ei niinku tiedä, mitä ne haluaa, tai ne antaa ristiriitaisia signaaleja, ja sitten joutuu niinku sen tilanteeseen, että mä käytän taas aikaani tähän vitun mulkkuun, joka sitten niinku yhtäkkiä ghostaakin mut. Joo, siis valitettavasti esimerkiksi mulla on ollut semmoinen tapaus, että Tinderistä löysin tämmöisen, ja hän oli siis todella innostunut minusta, ja oli ihan silleen, että me tavattiin, niin mulla oli hyvä fiilis, ja hänellä oli hyvä fiilis, ja hän ihan valtavasti laittoi viestejä, ja hän oli ihan silleen, että mä oon ihan varma, että meistä tulee niin kuin jotain, että me päädytään parisuhteeseen. Ja tietenkin mä olin siinä vaiheessa, että okei, että vähän ehkä liian innostunut mun makuun, mutta mä oon aina luonteeltani, tai siis aina perinteisesti suhtautunut ihmisiin, että annetaan tilaisuus, että ei saa tehdä omia johtopäätöksiä, että se pitää todella todistaa se tilan niin kuin asia ennen kuin mä voin tavallaan tuomita tai tehdä analyysiä. Ja mä olin vaan, että okei, ei mitään. Ja sitten tavallaan ehkä meni semmoinen 3 viikkoa, kuukausi, me oltiin muutaman kerran siinä nähty, ja taas minä lähdin niin kuin innostumaan tietenkin mukaan, ja sitten kun mä innostuin ja tavallaan annoin huomioon, ja olin niin kuin omistautunut, siis tarkoitan omistautunut, ei silleen, että mä nyt tästä teen parisuhteen itselleni, vaan omistautunut sille prosessille, sitä mä tarkoitan, niin yhtäkkiä mä huomasin, että hän vetäytyy koko ajan poispäin, ja sitten, että tavataanko, ja aina oli joku selitys, että miksei nähdä, ja sitten lopulta se sanoi mulle, että nyt hän ei ole valmis parisuhteeseen ja sori, että mä oon kuluttanut sun aikaa ja pälä. Ja sit mä vaan ihan lyhyesti laitoin silleen, että kiva, että sä nyt viimein kerroit minulle tästä asiasta ja toivon, että et kohtele seuraavia naisia samalla tavalla, vaan kerrot heti nopeasti, että mitä sä haluat ja näin. Ja sit mulla oli taas toinen esimerkki. Nyt otan... Hänen pitää lukea toi tosi tiukasti, jos pitää katsoa Erkkaa, että ettei se vaan olisi ollut Erkka. Kyllä mä tapasin. Siis samaan aikaan kuulostaa minulta, mutta myös niin kuin ei, tai nykyään ei ikinä kävisi niin kuin noin tavallaan. Ja hänen pitää lukea tuo mun kirja, koska hän ei selvästikään kartoilla itsensä kanssa niin kuin siitä, että mitä hän haluaa. Ja tavallaan tuossa vaiheessahan, jos hän ilmeisesti vaikuttaa ihmiseltä, joka oikeasti haluaa parisuudetta, niin sitten pitäisi niin kuin tajuta se, että nyt kun mulla tulee tämä kauhu, niin mistä siinä on tavallaan kyse? Ja että voiko sitä ehkä työstää sun kanssa? Voiko hän olla ikään kuin haavoittuvainen avoin sun suuntaan? Koska sä et välttämättä säikähdä siitä sillä tavalla, kun ehkä hän on luullut. En. Siis niin jos, näin, joku... että jos vaan pystyy niin kuin käsittelemään. Mutta tässä on sellainen, sori kun mä keskeytän, mutta se on semmoinen, että Erkan tämä, kun Erkka ilmiselvästi on tietoinen nyt siitä, että hän ei edes halua parisuudetta. Hän on tyytyväinen tähän elämään, mikä hänellä nyt on, ja ehkä kerran kuukaudessa jotain, mutta ei sekään ihan pakko ole. Niin tämä asenne siinä mun mielestä, tämä on siis mun tuntuma, siinä ajatellaan olevan jotain vikaa. Ajatellaan näin, että okei, no sullahan on diagnoosikin jopa siihen, että tästä pitäisi päästä eroon. Näin ei saisi olla, ja oikea tapa suhtautua on, että pitää haluta parisuhdetta, pitää haluta sellaista, joka pysyy loppuun, elämänsä loppuun saakka ja muuta. Onko se, että tunnistat sä tämän, että tässä on tavallaan, että ikään kuin Erkka olisi jotenkin viallinen? Mä en ehkä suhtaudu asiaan
tuolla tavalla. Mä suhtaudun juuri siihen, että on tullut parisuhden markkinoille moninaisuutta, on tullut arvomaailmaan moninaisuutta, on tullut kulttuuriin moninaisuutta. Aikaisemmin 50-luvulla naapurin poika, mukava tyyppi, naapurin tyttö, mukava tyttö, meillä on kivaa yhdessä, se kulttuuri siihen aikaan oli, että ollaan yhden kanssa, tämän kanssa tuntuu mukavalta ja kaikki sujuu sillä tavalla ja muutenkaan markkinoita ei ole, tai semmoista laajaa markkinaa. Ja, ei voi katsoa puhelimesta, että mitähänköhän kaikkia maailmassa on. Joo, että se oli lyhyempi, tai siis se akseli, että missä eletään, oli pienempi. Se maailma oli pienempi, ja ne arvot oli hyvin samanlaisia pääosin siitä, että mitä odotetaan ja mitä halutaan. En tiedä, kuinka syvällisesti ihmiset silloin oikeasti miettii, mitä haluavat, mutta tarkoitus tai pointti on se, että mitä sinulta odotetaan, mitä itse haluat, ja mikä on tavallaan se oletus. Se ei ole tietoista, se on alitajuntaista, niin ei siinä vaiheessa joku tyttö kysy 16-vuotias, että hei, haluatko sä polyamorisen suhteen. Ei tämmöisiä käsitteitä ollut, että se oli niin kuin, että naimisiin, papin siunauksella, lapsia ja niin edelleen. Niin, tässä on ollut valinnan vapaus. Kyllä. Niin. Ja miehillä on sitten ollut mahdollisuus olla sivusuhteita ja tämmöistä. Niin, kuin, niin aikoinaan. Niin kyllä. Joo. Ja naisilla sitä ei vaan kukaan tiennyt. Juuri näin, että varsinkin tämmöinen niin kuin naisten seksuaalisuus on kyllä yksi semmoinen kysymysmerkki, mistä ei niin kuin puhuta ja mä oon aina sanonut, että jos naiset ei tykkäisi seksistä, niin eihän kukaan nainen menisi naimisiin ja eläisi niin pitkään kuin, niin. pitkään kuin elää. Mutta siis se on aikoinaan se on matemaattinen mahdottomuus, että jos suurin osa miehistä heillä on ollut sivusuhde ja lähes kaikki on ollut naimisissa, niin ei ole mitenkään mahdollista, että myös naisilla ei olisi ollut sivusuhde. Kyllä. Mutta se on vain eri toiseen esimerkkiin tapahtuu ehkä nelisen vuotta sitten. Ja mulla ei ole siis hirveän paljon seurustelukokemusta. Mä oon hyvin, niin kun, jos mä löydän jonkun henkilön, josta mä oon oikeasti kiinnostunut, mulla on vaikea kiinnostua muutenkin, mutta jos mä kiinnostun, niin mä lähden niin kun täysillä mukaan siihen prosessiin, tarkoitan. Mä oon kiinnostunut tietämään hänestä ja muuta, ja jos mä tunnen, että mulla ei ole kiinnostusta nyt oikeasti romanttisessa mielessä, niin mä myöskin sen kerron. Mun mielestä on todella tärkeää kunnioittaa toista, olla rehellinen. Niin kuin ne perusarvot täytyy olla niin kuin paikallaan, mutta nyt tänä aikana nämä perusarvot tai tämmöiset peruskunnioitukset on kadoksissa. Mutta tähän kokemukseen liittyen, niin tapasin kesällä erään kaverin, Ja meillä matchas tosi hyvin ja päätettiin, että nähdään taas. Ja mä olin todella innostunut ja lähdin niin kuin esimerkiksi Facebookissa tykkäämään jostakin sen muutamista kuvista sydämellä. Ja niin kuin olin tosi avoimesti, kerroin, että olen kiinnostunut. Ja niin kuin oma tietämykseni oli, että mä en helposti kiinnostu. Ja kun mä olen lähdenyt prosessiin, mä lähden tosissaan, mutta en mä niin kuin yritä niin kuin iholle päästä sillä tavalla, että omaa tilaa. Mutta siis olin oma itseni ja sitten jossain vaiheessa hän laittoi mulle viestiä ehkä 3-2 viikon päästä, että mulla on vielä niin kuin edellisen kanssa niin kuin työstettävää, että olen huomannut, että en voi aloittaa mitään sun kanssa. Ja mä sitten sanoin sille, että nyt tulee niin kuin ihan eri viestiä kuin mitä mä oon aikaisemmin saanut. Ja sitten hän sanoi mulle esimerkiksi näin, että sä oot yhtä lailla innostunut kuin mun eksäkin, joka sitten jätti minut. Ja siitä mä ajattelin, että tämä on juuri tätä, että kun peilataan sitä uutta johonkin vanhaan, että mä oon kuitenkin eri ihminen, mutta eihän mä nyt tietenkään rupea sit sen enempää siinä niin kuin sanomaan vastaan, että jos hän on näin päättänyt, niin. Se on. Mutta se oli niin kuin pettymys. Mutta onko sulle, Erkka, sitten tässä sun, kun tämä pakokauhu iskee, niin onko sillä merkitystä, miten tämä sun kumppani käyttäytyy? On sillä varmaan merkitystä. Ootas vielä täsmennän kysymystä, eli onko merkitystä sillä, miten hän ikään kuin sitä ennen käyttäytyy, että johtaako se aina vääjäämättä tuohon, vai onko sillä väliä, että jos hän on hirveän intensiivinen, johtaako se silloin siihen, että jos hän olisi vetäytyvämpi, olisiko tilanne eri? Tuo on tosi mielenkiintoinen kysymys. Siis, tavallaan mä haluan välttää kaiken sellaisen vaikutelman, että ikään kuin kukaan, oli sitten nainen tai mies, joka niin kuin on siinä tilanteessa, että toinen osapuoli ahdistuu, niin että hän voisi ikään kuin muuttamalla itseään ainakaan sitä ahdistunutta ihmistä ikään kuin parantaa. Mutta siis mä oon huomannut, että kyllä mulle tämä on varmaan myös joku kiintymyssuhdemalli juttu, mutta mä oon huomannut, että kyllä mulle niin kuin toimii se, jos toinen on jollain tavalla etäisempi, koska silloin on turvallista
ikään kuin pitää niin kuin häntä ikään kuin mielessään ja ikään kuin kokea enemmän, että minä olen se, joka vähän joutuu sitä haaste vetämään. Kyllä. Niin, saalistaja. Niin se on, niin kuin, se on mulle turvallista, jos toinen on vähän niin kuin etäisempi, mutta ei tietenkään liian, koska haluan myös, että mua niin kuin kohtautetaan läheisyyttä ja näin. Mutta joo, ehkä mun suhteet on ollut semmoiset, kun ne on ollut niin yleensä just kehittynyt pitkään tosi intensiivisesti, että on semmoinen tosi niin kuin voimakas se yhteys, jotenkin semmoinen symbioottinen tapa olla, niin sitten tavallaan se on tosi... Toiselta ei voi olla, se on vaan niinku se mun iso ongelma, että miksi tämä yhtäkkiä tuntuu pahalta. Et niinku, mutta varmaan siis vielä vähän vastauksena tuon kysymykseen, että jos, niinku, jos toinen jotenkin ihmeellisesti pystyisi kestämään sen mun tosi niinku vaikean ahdistustilan, joka kestää pitkään ja joka tekee musta niinku masentuneen ihmisraunion, niin varmaan sitten, jos hän siinä jotenkin pysyisi niin, että sitä ei se haittaa, niin... varmaan mä sitten ehkä rakastuisin ihan täysillä, koska mehän kaikki tavallaan jossain mielessä halutaan se, että me kelvataan toisille kaikkein niin pahimmimmillamme, en osaa nyt sanoa tätä sanaa, mutta kaikkein rumimmillamme. Mm. Ja se on niin kuin varmaan se, josta me jollain tasolla haaveilemme, mutta mä oon luovuttanut siitä, että kukaan voisi koskaan olla semmoinen tavallaan satuolento, joka voisi ottaa sen vastaan. En tiedä. Mä palaan vielä tähän kysymykseen siitä ihanteesta. Eli kun mä kysyin äsken Seedalta, että tunnistatko tätä tämmöistä ajatusta siitä, että Erkassa onkin yhtäkkiä joku vika, kun hän ei nyt halua sitä, mitä kaikki muut. No sä et sitä, mutta tunnistat, onko sun mielestä näin? Joo, siis välillä tullut vastaan. Ehkä kun mä oon itse niin sinut, kun olen itseni kanssa, niin sit mua ei hirveästi kolahda se, jos jotkut arvostelee mua, koska mä koen, että sitten jos joku tuo semmoisia näkemyksiä esiin, niin se kertoo ehkä hänestä itsestään sitten enemmän kuin minusta. Mutta ehkä just semmoista, että oot sä nyt varmasti onnellinen, niin kuin, tai että kyllä säkin vielä löydät sen oikean, tiedätkö, että mikä voi olla. Et mun suhtautuminen siihen on sillä, että joo, voi olla, että käy näin, mutta nyt koen olevani niin kuin aika lailla perillä vähän niin kuin tässä nykyisessä elämäntilanteessa, niin että tärkeintä, että on rakkautta ja läheisyyttä joskus ja niin kuin sellainen olo, että kaikki on hyvin. Niin, joo. Siihen mä tuohon kysymykseen, mikä on tosi tärkeä, että mä oon itse kokenut, että semmoinen, että jos sä oot ollut pitkään sinkkuna niin kuin minä, niin on ehkä vähän niin kuin sellaista kysymys tulee, että onko sus jotain vikaa ja niin edelleen, mutta minähän parhaiten itseni tunnen ja tiedän mun taustani ja niin kuin sä vähän niin kuin tuossa sanoit, mä oon todella niin kuin sujut itseni kanssa ja mun arvojen kanssa ja tiedän, että miksi toimin, kuten toimin, enkä oikeastaan elämässä ole hirveästi katunut mitään, että mä oon hyvin tietoinen siitä. Mulla on enemmän, niin kuin, mä näen asiaa niin kuin, politiikkona niin kuin yhteiskunnallisena myöskin, ei vaan henkilökohtaisena. Että juuri tämä, että kun mä uskon, että kun ihmisille tulee kielteisiä kokemuksia, kuten minulla, ja vaikka meillä on erilainen odotus siitä, että mitä me halutaan ihmissuhteilta, niin tietysti mullekin tulee sitten, että jos joku kiinnostuu minusta, tai minä kiinnostun jostakin, niin väistämättä semmoinen varovainen olo, että onko taas tämä, joka pettää minut tai loukkaa minun tunteita. Ja tähän liittyen vielä nostan sen esille, että kun puhutaan tästä avoimesta suhteesta, jos miettii sanaa avoin suhde, niin onko sitten parisuhde suljettu suhde, jotenkin pahempi? Et mä ehkä koen välillä enemmänkin niin, että perinteiset suhteet, niin kuin tällainen, että haluaa löytää sen yhden. Mä en ajattele, että mulle löytyy yksi ainoa oikea. Mä luulen, että maailmassa löytyy paljon ainoita, tai siis paljon oikeita ihmisiä minulle, ja riippuu paljon meistä itsestämme, miten me muokkaudutaan siihen toiseen elämään, miten se toinen muokkautuu, ja ajatellaanko me parisuhdetta kumppanuutena ja tiiminä niin, että meidän täytyy niin kun tehdä joitain muutoksia itsessämme, kuten se, että meidän pitää laittaa puhelin äänelliselle, eikä enää äänettömälle, kun meillä on parisuhde ja meillä on lapsia, että et sä voi enää pitää sun puhelinta äänettömänä. Tiettyjä niin kun realistisia asioita tässä matkan varrella. Enemmän mä kyllä kokisin niin, että ehkä katsotaan, en tiedä katsotaan, mutta että se on vähän, tulee vähemmistöön tämmöiset ihmiset kuin minä. Joo, mä rupesin vielä miettimään tätä tämmöistä syyllisyyden taakan kaatamista Erkan kaltaiselle suhtautumiselle, niin voiko se johtua esimerkiksi tästä puheesta, että Suomessa syntyy liian vähän lapsia? Sitähän automaattinen seuraus on se, että mun siis ilmeisesti pitäisi saada lapsia. No sit jos sä suhtaudut kuin Erkka, niin eikö silloin ole tämän pelin ulkopuolella kokonaan? Ja tässä on mun mielestä siis itse tämmöisenä, sanoisin jopa ääriliberalistina, libertaarina, liberaalina, ajattelin, että se ei ole niin kuin valtion tehtävä päättää
ihmisten haluista. Että jos ihmiset ei koskaan, jos ei ne halua saada lapsia, sitten ne ei halua. Sitten valtio mukautuu siihen, eikä niin päin, että valtion pitää saada riittävästi fyrkkaa, joten aikakaupassa lisääntyä. Niin, no jos, tämä ei ole mun erityisosaamisalue, että tämä niin kuin yhteiskunnallinen puoli, mutta mun jotenkin sisältä nousee sellainen vastaus, että kyllähän niin kuin valtio voi, kun kerran valtiolla on tietty rooli ihmisten elämässä, niin kyllähän se voi kertoa, mitä se toivoisi. Ja sitten ihmiset voi olla piittaamatta siitä, jos ne haluaa. Mutta toi, niin kun, toi lapsi se on kiinnostava, koska mä koen, että en, niin kun, ainakaan tällä hetkellä, en koe ylipäätään olevan niin kiinnostunut tekemään lapsia, se voi joskus muuttua ja näin. Mutta tota, ja tähän muuten liittyy myös se, että miehet helposti sekä niin kun perustellusti, niillä on ikään kuin enemmän aikaa miettiä sitä, mutta ne myös voi mennä siihen ansaan, että ne ei sitten enää kelpaakaan itse sit vanhempana niin kun enää. Nelikymppisenä huomaakaan, että ei kelpaakaan enää sille niin kuin nuoremmalle, jo luuli niin kuin saavansa tavallaan vanhempana, että sitten ei saakaan niitä lapsia. Mutta siis mä haluan vähän niin kuin puolustaa sitä, että kun mulla tota, on yksi itselläni 3 kummilasta, ja tosiaan kummilapsi yksi asuu seinän naapurissa, ja vien häntä viikoittain jalkapalloon, ja niin kuin mä koen, että mulla on sellainen kylävanhemman rooli mun elämäni lasten elämässä, niin sekin on niin kuin, silläkin on jotain merkitystä. Toi Elizabeth Gilbert on tämmössä Committed-kirjassaan puhunut niin kuin tätien merkityksestä yhteiskunnissa perinteisesti, eli siis naisia, jotka ei välttämättä halua tai sitten ei ylipäätään tule tehneeksi omia lapsia, niillä on tosi merkittävä rooli lasten elämässä semmoisena vähän niin kuin sidosaineena ja semmoisena niin kuin tärkeänä aikuisena, joka voi tarjota jotain asioita, mitä oikeat geneettiset vanhemmat ei voi, niin mä haluan myös sitä, niin kuin, että jotenkin, että minä olen kyllä tärkeä. Mutta voiko se sun ahdistus liittyä itse asiassa tähän, että jos kerran sä et halua lapsia, ja sitten sä tapaat naisen, jonka kanssa teillä alkaa hommat sujua tosi hyvin, ja sitten se etenee ja syvenee se suhde, ja sitten mennään sinne 2-3-4 kuukauden kieppeille, niin väistämättä alkaa tulla se kysymys esiin, että milloin, ei se ehkä sinne niitä lapsia hankita, mutta jossain vaiheessa niitä hankita. Ja jos sä tiedät, että sä et halua lapsia, niin eikö se silloin automaattisesti tarkoita sitä, että sun täytyy lähteä jossain vaiheessa siitä? Niin tavallaan. Vai sanotko sen heti kärkeen, että sä et halua lapsia? No tavallaan, kun mä oon nyt sinne, toi lapsijuttu on mulla silloin, kun mulla on niitä ahdistuskeissejä ollut pahempia, niin se on ollut mulle vielä avoin. Mutta mä oon niin kuin mielestäni nähnyt selkeästi, että nyt me olemme matkalla siihen, niin kuin just siihen ikään kuin malliin, mistä sä puhut. Niin, ja sit ollut semmoinen, vaikka toinen ei yhtään edes sitä niin kuin itse nostaisi esille, mutta mä jotenkin on niin vahvasti sisäistänyt sen mallin, että sitä minun kunnon mieheni pitää haluta. Ja siinä on ollut myös se ristiriita. Musta on hienoa, että nostit tämän täti-kysymyksen, että mulla on itse tota useita sisarusten lapsia ja mä oon tota heidän elämässään niin paljon kuin mä pystyn olemaan ja huomaan sen, että mä pystyn ehkä tarjoamaan sellaisia asioita, mitä ehkä vanhemmat ei sinänsä pysty ihan yhtä lailla kuin isovanhemmat, koska ne lapset ei ole koko ajan mun elämässä, vaan silloin kun ne on, niin mä tavallaan laadullisesti annan heille paljon. Just se. Mutta että tuomitaanko ja näin, niin mä oon aina ollut sitä mieltä, että on mun mielestä erittäin tärkeää, että ihmiset toteuttaa itseään juuri sillä tavalla, kun ne haluaa. Ei ole muiden tehtävä tuomita toisia ihmisiä. Tietysti jos ihminen kysyy, että hei, mä oon pohtinut, että haluanko mä lapsia, enkö mä halua lapsia, niin se on tervettä, että ihmiset käy keskustelua ja tavallaan yrittää löytää sen vastauksen ja pohtivat. Se on inhimillistä, mutta sen haluan nostaa esille, että ei ole yhteiskunnan tai politiikon tai kenenkään muun tehtävä vanhemman kertoa, että näin sun niin kuin pitää elää, koska se, että ollaan rehellisiä ja oikeasti toteutetaan itseään, niin se on rehellistä itseään kohtaan, mutta myöskin sitä toista ihmistä kohtaan. Että mä painottaisin nimenomaan parisuhteissa tai ihmissuhteissa muutenkin, että kunnioita toista, arvosta toista, ole rehellinen toiselle. Äläkä oleta asioita, mistä sä et ole niin kuin varma, vaan että mieluummin käy sitä keskustelua, tai sitten jos tosiaan kokee, että ei ole tunteita, niin sitten kertoo sen. Niin, mutta Seida, onko se näin vielä täsmennän tätä sun hankaluutta löytää itsellesi mies, niin onko kyse siitä, että ne, nyt sä kuvasit nämä 2 tapausta, jossa ne miehet sitten vetäytyi jostakin syystä, mutta onko se aina näin, tai mä kysyn näin päin, että kuinka suuressa roolissa on se, että ne miehet, jotka sä tapaat, on sinun mittaristolla kelvottomia? Siis, niin että vaan löydät, ne vaan täytä sun standardeja. Mulla on enemmänkin, ei ehkä niinku standardi, vaan mulla on hyvin, mä oon ihan nuoresta pitäen, siis mun yksi lempiohjelmia nuorempana oli Dr. Phil.
Ja edelleenkin, joo, edelleenkin fanita. Mä oon esittänyt Dr. Philia naamiaisessa. Okay. How's that working for you? How's that working for you? Sä tiedät tämän hänen. Niin se oli niinku mun, tietysti mä katoin kaikkia passion ja hömppää, että olin mä sillä tavalla myös niinku nuori, mutta että mä aloin kiinnostumaan ajattelemisesta ja syvällisestä ajattelemisesta. Mä haluan kumppaniksi, mä tarvin kumppaniksi semmoisen ihmisen, joka on vahva, älykäs ja tykkää pohtia asioita. Ja semmoisia ihmisiä valitettavasti ehkä niin paljon ole, mutta mä oon aina avoin. Mutta mun ehkä isoin ongelma on se, että mul täytyy olla sellainen tunne, että mä oon jollakin tavalla kiinnostunut ja tässä on potentiaali. Onhan mulla ollut tapauksia, missä joku on kertonut mulle, että hei Seida, että on kiinnostunut susta. Ja mä oon vähän jo arvellut, että hän on kiinnostunut, mulla on semmoinen tuntemus ja mä oon aika lailla, jos mä oon aivan varma siitä, että tästä ei tule mitään, niin mä oon sanonut, että kiitos, että sä jaoit ton, mutta että mulla ei ole samanlaisia tunteita. Tai mä teen sillä tavalla usein, että jos mä huomaan, että joku on kiinnostunut musta, niin mä oikeasti yritän ystäväzounilla niin kun ottaa selvää, että voiko minulla olla mitään tunteita. Ja kun mä tuun siihen tulokseen, että ei ole, ja sitten hän itse asiassa paljastaa, että on kiinnostunut minusta, tai tulee vihjauksia, niin mä yritän laittaa sille stopin niin kun aika nopeasti, koska mä en halua loukata ketään, koska mä arvostan, tai mulle tunteet on arvokkaita. Mulle se, että kunnioittaa toista, on arvokasta. Mulla on tiettyjä periaatteellisia arvoon liittyviä aspekteja, mitä mä todella vaadin itseltäni, mutta kaipaan niin kuin toiselta. Et ehkä tässä on enemmän se, eikä mulla niin kuin ulkonäöllisesti ja näitä. Et se on se, että mulla täytyy tuntua, että tässä on jotain. Niin, kun se, miksi mä kysyn tätä, jos mä muistan joitakin tilastoja tässä ulkoa oikein, niin se on tolleen karkeasti ottaen se menee niin, että suurin osa suomalaisista haluaa tätä tämmöistä perusidyllistä parisuudetta. Ja niin, et ole vähemmistössä. Vähemmistössä. Vielä enemmistössä. Ja miehistä myös. Siis siinä ei ole sukupuolten välillä edes hirveän suurta eroa. Mutta sitten toisaalta meillä on iso joukko miehiä, jotka haluaisi, mutta he eivät saa sitä johtuen siitä, että naiset eivät kelpuuta heitä. Ja mä olisikin ruvennut miettimään, että voiko siinä olla tällainen, siis tavallaan jos me kuunnellaan evoluutiobiologeja, niin nainen arvostaa, siis miehen ykkösprioriteetti parisuuden valinnassa on ulkonäkö. Se on molemmilla aika korkealla, mutta miehellä se on korostunut. Ja sitten naisella on korostunut status. Eli silloin kun mies on status hierarkiassa korkealla, niin se on yleensä kelvollinen ehdokas parisuuden markkinoilla. Ja nyt jos me ajatellaan tätä statushierarkiaa, niin naisten mukaan tulo yhteiskunnalliseen elämään ja heidän koulutustasonsa kasvu ja kaikki muu, niin he nousevat itse siellä statushierarkiassa korkeammalle kuin aikaisemmin. Mistä seuraa se, että heidän alapuolellaan on enemmän miehiä, jotka on siis siellä statuksessaan näiden naisten alapuolella, jolloin se kiinnostus, tälle, nyt jos tilastollisessa mielessä, niin se tavallaan sinne jää silloin ulkopuolelle miehiä aika paljon, ja käänteisesti naisista tuntuu siltä, että en mä löydä mistään ketään itselleni sopivaa kumppania. Joo. Mä sanoisin, että tuossa on varmasti monia niin kuin tekijöitä, jotka samaan aikaan painaa, että toisessa laarissa se on 9 tekijää, toisessa se on 15 erilaista tekijää. Tiedän, että on niin kuin mun tyttöystävissäkin sellaisia, jotka ehkä niin kuin odottaa, että on niin kuin samalla tasolla tai että mies on hiukan korkeammalla, mutta oma henkilö... Entäs ootan kysyä tähän tulotaso? Vaikuttaako, että jos... Me oikeastaan, meidän kavereiden kanssa, kenen kanssa ollaan juteltu, se on ollut vaan sillä tasolla se keskustelu, että on vaikea löytää. Ja kukaan ei ole ainakaan mun ystävistäni tuonut sitä esille, että no sen täytyy olla näin ja näin ja näin ja näin. Vaikka tiedän, että varmasti sellaisiakin naisia on, mutta henkilökohtaisesti, niin jos mies on ylioppilas, niin mä oon itse valtiotieteiden maisteri, ei missään nimessä haittaa. Mulla on tärkeää se, että mä voin luottaa siihen ihmiseen, tämä ihminen kohtaa minun kanssani, koska me rakennetaan. Kato, mä ajattelin, että elämä on itse korkeakoulu, sä et ikinä pääse valmistumaan. Vaikka minä valmistuisin tohtoriksi, mä en ikinä pääse elämästä valmistumaan. Et enemmän kyse on sitä ihmisestä. Ja tietysti tietyt asiat mä haluan, että hän on ahkera, hän on luotettava. Mä itse tykkään, mulle vetoaa kiltit miehet, ystävälliset miehet. Huomaavaiset. Ei vaan, että on huomaavainen minua kohtaan, vaan myöskin tarjoilijaa kohtaan. Se on mulle sellainen niin kuin ihanteellinen niin kuin ihminen, että välittää niin kuin muistakin kuin vain niin kuin itsestään. Mutta status onkin sitä, sori, ehkä tässä mennä vielä, eli siis sitähän voi hankkia monella tavalla. Raha on yksi, koulutus on yksi, valta on yksi, eli Petteri Orpo tuskin on
läheskään Suomen varakkaimmasta päästä, mutta hänellä on helvetisti valtaa, se on itsessään statussymboli. Mutta sitten voi olla siis jotain pienempää valtaa, eli sä oot siinä omassa yhteisössäsi kurko, ja sillä tavalla. Mutta mä oon taas sitten kokenut, että tiettyjen miesten kohdalla, vaikka he eivät sitä sano, niin he taas kokee ehkä minun statuksen liian korkeaksi, että sä oot liian niin kuin puhelias, sulla on mielipiteitä, on tavoitteellinen, määrätietoinen, että se on pelästyttänyt. Ja mä tunnistan, että jos se mies on alun perinkin suhtautuu tuolla tavalla, niin eihän siitä ole potentiaalia sitten. Vaikka juuri nämäkin miehet minulle kyllä kelpaisivat, ja hekin haluaa löytää parisuhteen. Mutta sitten he ehkä, niin kuin, mä sanoisin näin, että tässä on myöskin semmoisia ennakkoluuloja. Et mä sanoisin näin, että kaikkien kanssa siis oikeasti katsoo itse peiliin ja miettii, että miksi ajattelee, kuten ajattelee. Ja sen takia mä oon itse niin kuin jo elämässäni päättänyt, että mä suhtaudun kaikkiin ihmisiin hyvin avoimesti. Että mä en niin kuin tee johtopäätöksiä ennen kuin mä oon aivan varma siitä asiasta. Siis kaikkeen niin kuin liittyen. Että tää ehkä tulee jotenkin tämmönen politiikassakin, että täytyy oikeasti syventyä siihen asiaan ennen kuin on voi olla mielipide ja kanta ja niin kuin lukittu sellainen. Niin mä koen, että muutenkin mun elämässä mä suhtaudun asioihin sillä tavalla, että mä oon niin kuin varmistelija, että oliko se nyt parkkikiekko tosiaan, onko se 2 tuntia se aika vai onko se 1 tunti. Että mä oon tämmöinen varmistelijatyyppinen. No okei, okay, tunnistat sä Erkki tämän, Erkka, statuskuvion, eli että miehellä täytyy olla statusta. Joo, jossain määrin. Kyllä, mutta sekä ei ole niin yksinkertaista, että kun ne on niin kuin hirveästi muuttujia tässä. Siis ne on niin kuin 20 eri muuttuja, mikä vaikuttaa kaikkeen. Mutta siis ehdottomasti, niin kuin, että jos niin kuin, että oli musta kiva, kun minusta tuli kirjailija, niin mä koin, että no ainakin toivottavasti nyt jotenkin on kiinnostavampi. On ehkä vähän ollut, mutta sitten kyllä sitä pitää myös osata sit vähän niin kuin käyttää sitä omaa statusta, että sitten kun mulla on monia muita blogkeja, niin ei se ole, että ei kuitenkaan ikkunoista niin kuin kiipeä minun luokseni tavallaan niin kuin ehdokkaaksi. Hyvä näin. Että niin kuin, mutta joo, siis status on yksi ja ulkonäkö ja sitten asiat, johon voi niin kuin vaikuttaa, siis semmoinen niin kuin, niin kuin varmaan joku salilla käyminen voi olla ihan niin kuin hyvä juttu ja semmoinen yleinen niin kuin, ja ehkä niin kuin joku semmoinen, että se on mikä oikeasti, mitä mä aina ihmettelen, kun mä kuulen, kun naispuoliset ystävät kertoo treffeistä miesten kanssa, että miehet ei osaa kuunnella, niin se mua niin kuin ihmetyttää ihan helvetin, että mistä se tulee se miesten niin kuin tapa, että ne luulee, että pitää puhua ikään kuin hirveästi ja tehdä vaikutus naiseen. Mä en vaan niinku ymmärrä sitä, koska kun kaikkihan tykkää siitä, että heitä kuunnellaan, ja kuuntelu on todella helppoa, sun pitää vaan kysyä, ja sitten kuunnella mitä sanoo, sitten kysyä lisää, ja toinen on ihan silleen, että sä oot niinku mahtavin ihminen maailmassa, ja se on niinku maailman helpointa tehdä. Mulla on taas ollut sellainen kokemus, että no ensinnäkin mä en ole yhtään treffi-ihmisiä. Se on niinku mulle hömppää, tiedätkö, että mulle niinku ideaalisin tapa löytää joku on niinku, siis silleen, että mä en edes seurustele, vaan me ystävystytään ja mä huomaan, että meillä on mukavaa olla ja sitten se vaan itsessään ikään kuin tapahtuu. Se on mulle, koska se jotenkin tuntuu työltä oikeasti ja mua ei niin kuin kiinnosta niin kuin saada matcheja, koska mä oon saanut matcheja ja mä odotan, että joku ottaa yhteyttä ja ei ota yhteyttä. Mä oon itse tosi aktiivinen, mä otan yhteyttä, mä laitan viestiä, ei mitään kuulumaan, vaan mitä ihmettä, miksi nämä ihmiset on täällä. No luin sitten tämän Tinder-raportin tai julkaisun, no ei ihmekään, että jos siellä niin kuin 2/3 ei ole siellä tosissaan. Mutta mulla on taas itse, jos mä oon ollut treffeillä, niin mulla on ollut semmoista kokemusta, että mä joudun vaan koko ajan niin kuin keksimään juttuja, mistä mä niin kuin voidaan puhua, ja toinen on vaan hiljaa, mä oon vaan silleen, että anna nyt mulle jotain tässä näin. Niin sä oot poliitikko, sä pystyt puhumaan loputtomasti vaan. Joo, ja sitten mun taas sisko on silleen, että Seida, että sit kun sä tapaat jonkun, niin älä puhu mitään politiikkaa, joo, oikeasti, ja sit mä oon vaan joo, niin kuin, että se on kuulostaa raskaalta, mutta siinä voi myös olla. Mutta siinä voi olla myös sellainen, että toinen, mä itse joskus tunnistan sen, että jos tämä ei tule semmoista vaikutelmaa susta, mutta jos joku puhuu paljon, niin mä alan mennä vähän niin kuin tukkoon ja alkaa tulla semmoinen fiilis, että voidaanko olla hetki hiljaa, koska mulle tulee sitten joku oma ajatus, joku kysymys, kun niin kuin tavallaan, mutta ei halua semmoista tilannetta, että koko ajan ikään kuin pitää jotain käynnissä, koska sitä alkaa kuormittua niin kuin ehkä introvertilla ihmisillä on tapana. Niin. No, miten te mä vielä kysyisin tämmöisen niin kuin ennusteen teidän omasta elämästä, että miten te ajattelet, että se menee tässä, että oot sä Seida, niin kuin jossain vaiheessa luovutat sä vaan, toki no ei sitä löydy ja antaa mennä. Ei, mä en ikinä luovuta, niin kuin mä sanoin, että elämä on oikeasti korkeakoulu, että siinä oppii ja muuta, ja sitten elämä olisi tylsä, jos me tiedettäisiin, miten asiat menee, eikö vaan? Ei kukaan eläisi tätä elämää. Mä oon luonteeltani positiivisen realisti, olen toiveikas, mulla on niin kuin tietyt standardit, niin kuin minimistandardit, ja mä en ikinä luovu niistä. Ne liittyy arvoihin, ne liittyy siihen energiaan ja kemiaan ja tällaisiin asioihin. Mä oon hyvin toiveikas,
koska on pakko olla, mutta toisaalta mä oon esimerkiksi kello käy ja mä tiedän, että mä haluan lapsia ja välillä tämä asia niin kuin tulee mun mieleen, mutta mä tiedän aina, että mä ansaitsen hyvän aviomiehen tai miehen ja mun lapset ansaitsee hyvän isän. Koska mä ajattelen sen sillä tavalla myöskin niin pitkälle, että kun just tosiaan, että elämässä oikeasti tiedä, mitä tulee sattumaan. Jos minun mieheni joskus kuolisi, niin, niin se mies, tai siis sanotaan nyt näin, että mä ajattelen, että jos minä nyt kuolisin joku päivä, niin mä haluan, että se mies on sellainen, joka pystyy huolehtimaan meidän lapsista mun kuoleman jälkeen. Ja mä toivoisin, että se mies ajattelisi ehkä... Tinder-bio on toi. Joo, niin. Siis, tämä on tosi raadollista, mutta kun mä katson, mulla on tämä pakolaistausta ja mä oon nähnyt elämää, mä oon asunut useissa maissa ja mulla on niin kuin kokemusta, että elämä voi muuttua tiiäks, niin kuin tosi nopeasti. Ja et kaikki tämä, mitä meillä on ympärillä, tämä on ihanaa, tämä on mahtavaa, Suomi on hieno maa, mutta mä oon tietoinen siitä elämän raadollisuudesta, mitä tahansa, että auto voi yhtäkkiä törmätä johonkin tai kuolla syöpään ja niin edelleen, niin tietysti ei tämä nyt ole semmoinen asia, mitä mä tosi paljon mietin, mutta tavallaan, että mä pohdin näitä asioita tosi syvällisesti, että mulla on pakko olla semmoinen mies, joka on mulle hyvä, mutta jos mä en ole tässä elämässä, niin hän on hyvä meidän lapsille, pystyy pitämään niin kuin hänestä huolta, että se menee ehkä niin kuin pidemmälle. Ja jos mä en löydä itselleni hyvää puolisoa ja lapsilleni hyvää isää, niin mä en sitten niitä lapsia tee, koska ne lapset on mulle kaikkein niin kuin tärkeimpiä tässä näin, että ne ei ansaitse sitä, että no tämä nyt nainen nyt haluaa lapsia, kun se on nyt primitiivistä. Eikö, että mun pitää pystyä pitämään niistä lapsista niin kuin huolta. Mutta et olen toiveikas, mun mielestä ikinä ei pidä luovuttaa. Miten Serkka, onko sulle siis kuitenkaan on vaikeuksia löytää naisia? Siitähän ei ole kysymys ollenkaan, eikö niin? Ei, en ajattele, että asia olisi noin ollenkaan, että joo, olet väärässä siis. Ei, kun mä tiesin, siis olen oikeassa, koska se oli se, mitä mä oletinkin, että sulla ei ole vaikeuksia löytää naisia. Ei, vaan on, siis enemmänkin. On? Enemmän varmaan näin siis, että että ei mulla nyt ole niin sanotusti mitään meneillään, mutta siis se on niin kuin monimutkainen juttu, että olen myös nirso ja koska se on aina hirveän kuumottavaa, treffithan on ihan hirveä asia, siis sopii Janne ja odottaa ne ja valmistautua siihen ja pelätä, miten se menee ja sitten mihin tämä seuraa, niin se pitää olla tosi niin kuin minun pitää olla tosi kiinnostunut ja sitten vielä sen toisenkin pitäisi olla minusta kiinnostunut, että edes semmoinen tapahtuu. Eli mulla ei todellakaan ole mitenkään hirveästi mitään vipinää elämässä. Mutta siis tulevaisuudesta, niin mä lähden siitä, että kaikki muuttuu koko ajan. Mä oon tosi onnellinen niin kuin siitä, että mulla on ystäviä, mulla on elämässä lapsia, mä haluan olla niiden elämässä läsnä. Ja sitten ehkä niin kuin, mulla on ehkä semmoinen tavoite, että kunhan kerran vuodessa olisi joku romanttinen suhde, niin se on niin kuin hyvä, että vähän niin kuin pysyy se puoli elämästä niin kuin käynnissä. Ja sitten vielä semmoinen niin kuin ajatus ollut joskus, että mulla voisi sopia niin kuin, siis olla jonkun niin kuin seurustelevan naisen, siis niin kuin kakkospoikaystävä. Siis se voisi niin kuin sopia mulle. Et mitä niin kuin, se tarkoittaa? Siis joku ihminen, joka on suhteessa, avoimessa suhteessa, niin sitten että mä voisin olla vähän semmoinen niin kuin sekundaarinen niin kuin kumppani. Pidän tämän mielessä. Joo, siis silleen, että niin kuin kerran kuussa just nähdään. Ja silloin mä tietäisin, että se ei koskaan ripustaudu minuun. Meillä molemmilla on kumppanit. Hänellä on se oma kumppani ja minä olen itseni kumppani. Ai, se menee tälleen. Niin. Niin miten... Haittaisiko, entäs jos että sulla olisi tämmöinen tilanne, mutta sä tietäisit, että se nainen ei ole kertonut sitä sille ykkösmiesystävälle. Ei, se ei kuulu sulle. Ai se ei käy? Ei, tai siis niin kuin, miksi mä haluaisin olla ihmisen kanssa, joka valehtelee sen kumppanille. Siis niin, että sä edellyttää sitten tämmöistä avoimuutta joo, siinä joka joo. suuntaan. Joo, totta kai miten, siis. Miten kun sä sanoit, että... ei mitään semmoista niin kuin... ei, mahtavaa olla kakkospaikka. Harvoin kuulee tällaista toivetta, mutta... Miten... Kun mä oon jo varattu, mä oon itteni kanssa. Joo, miten kun sä sanoit, että sulla kelpaisi niin kuin, että ehkä kerran vuodessa joku parisuhde, niin kuin mä itse koen sen, että koko ajan pitäisi, niin kuin, tai siis jos löytää jonkun ja ajattelee, että ehkä tässä on jotain toivoa enää ja sitten niin pettyy, niin jotenkin se, että kun pettyy ja ei löydä, niin sitä tavallaan se on niin kuin tuskastuttavaa tai sellaista raskasta aina tutustua uuteen ihmiseen. Koska esimerkiksi ystäviä, niin mulla on helppo löytää siis ystäviä ja kavereita. Ja jotkut ystävyyssuhteet niin kuin syvenee ja muuta, ja se on jatkunut tosi pitkään, monia kymmeniä vuosia niin kuin monet näistä ystävyyssuhteista. Niin mä ajattelen niin kuin tavallaan parisuhdetta vähän niin kuin samalla tavalla, mutta niin, että se yksi henkilö, niin siis ehkä niin kuin mun kysymys siitä, että eikö se tunnu raskalta aina tutustua uuteen ihmiseen, luopua siitä, onko se niin helppoa luopua sitten, ja sitten taas uuden kanssa, että mulle ainakin tommonen on niinku sellainen, että no. No, jos tavoitteena ei ole ikään kuin se joku pidemmälle menevä, niin musta siihen liittyy semmoinen joku tietty
hetkessä eläminen niin kuin ystävyyksiinkin, että tämä jotenkin, miten mä nyt sanoisin, siis että jos on vaikka ihmisillä romanssi, niin sittenhän se voi jatkua myöhemmin ystävyytenä. Mä oon ystävä, niin kuin tosi läheinen ystävä ainakin kahden mun eksän kanssa, että mä koen, että ihmissuhteet myös ottaa eri muotoja ja niin kuin menee aidosti niin kuin eri tavoilla. Ja sitten toisaalta niin onhan jotkut ihmiset ostaa kotiinsa kukkia, vaikka ne tietää, että ne niin kuin lakastuu koko ajan. Mutta eihän se niin kuin ole mikään on. Voi ei nyt. Vertaisit naisiin kuin... No ei, ei, ei. Kyllä mä ymmärsin, joo, en mä... Ja jotkut kasvit on taas monivuotisia ja niin kuin semmoisia sukupuolella toiselle. Että niin kuin niitäkin, niissäkin on monimuotoisuutta, niin miksei ihmissuhteessakin. Niin. Mutta onko sulla, mitä sä sitten ajattelet rakkaudesta? Että onko nämä onko se sitten rakastumista, sitten menee pois, sitten tulee uusi rakastuminen, vai saavutatko sä koskaan rakastumista? Joo, no se on se romanttinen rakastuminen, semmoinen tosi voimakas yhteys, niin se on just helposti johtanut siihen ahdistumiseen, mikä on siis surullista myös. Että sehän voisi johtaa johonkin semmoiseen upeaan, mitä sitten en saa kokea. Mutta kun mä koen aidosti, että on tosi erilaisia, tosi paljon erilaisia rakkauden muotoja, niin kuin nämä kreikkalaisten niin kuin, tämmöinen niin kuin just eroottinen ja sitten niin kuin tämmöinen joku tämmöinen perheyhteys ja platoninen ja tämmöinen niin kuin joku leikkisä flirttailu, rakkaus ja kaikki tämmöiset, niin ne on musta niin kuin kivoja, että mä koen, että erilaista rakkauden muodosta muodostuu semmoinen niin kuin sirpalat, semmoinen mosaikki ja sitten se on niin kuin se koko rakkaus, mutta joo. Ymmärrän. Musta on mahtavaa, jos jollakin on semmoinen joku perinteinen pitkä rakkaussuhde, kestää 60 vuotta, ja se on jotain, mitä en välttämättä tule itse koskaan kokemaan tai ymmärtämään, mutta sekin on vain yksi. Niin, joo, ja niin heikoja sitten tämmöistä rakkauden mosaikkia. Niin, nimenomaan. Niin, ja kuten mä sanoin, siis elämässä oikeasti ei tiedä koskaan, miten tulee käymään ja näin, että et tietysti mulle tavoitteena on se, että mä löydän jonkun henkilön, jonka kanssa mä voisin viettää loppuelämäni, mutta tietenkin mä oon realisti siinä, että kaikkea voi sattua ja muuta, että se riippuu tosi paljon minusta ja riippuu hänestä ja sitten niistä kaikista muista tekijöistä ja kuinka paljon niiden antaa niin kuin vaikuttaa, että niin kuin se voi olla, että minä päädyn leskeksi, että tavallaan kun eihän elämää pysty suunnittelemaan, mutta mulle on hirveän tärkeää, että mä väsyisin semmoiseen, että jatkuvasti pitäisi seurustella ja jatkuvasti tutustua ihmisiin. Se on ollut siksi mulle... Siksi mäkin sanoin, että kerran vuodessa, koska en mä halua mitään peräkkäin. Niin kuin, se on, sit, kun kauan on se sitten kestää aina se yksi, onko se... Ei mulla nyt niin paljon, mutta siis en mä tiedä, puoli vuotta tuntuisi olevan semmoinen, että sitten se on vähän niin kuin molemmilla nähty ja sitten ehkä jotain muuta. Sitten tulee puolen vuoden paussi, jos on kerran vuodessa on, niin sitten niin. Se on puoli vuotta ja sitten puoli vuotta taukoa. Mutta mun mielestä toi on mielestäni upeaa niin kuin se, että tavallaan mä oon kokenut, että me ollaan molemmat oltu hyvin avoimia siitä, että mitä me odotetaan ja näin. Ja nyt kun meillä on katsoja, jotka katsoo tätä näin ja joskus jossain yökerhossa tai jossain törmää meihin, niin tietää, että kun mä puhuin siitä, että kunnioitus ja on rehellinen ja kerro mitä sä haluat, niin mun mielestä tää on niin kuin se kaikkein tärkein juttu tässä koko parisuhde ja muussa, että on rehellinen ja kertoo, koska niin kun on varmasti paljon miehiä, jotka on minun kaltaisia. Sitten on naisia, jotka on just enemmän, niin kun, että ehkä ei odota. Ja mä tiedän myöskin, siis naisia yli 30, ne on sanonut, että en mä halua mitään lapsia ja ei mua tuommoista kiinnosta. Ja se on, jos hän oikeasti haluaa sitä, niin hieno juttu hänelle. Niin, tämä lapsilukukysymys, tämmöinen syntyvyysjuttu, niin nehän on tämmöisiä tilastollisia kuitenkin, että... Just se menee just näin, että suomalaiset edelleen haluaa kaksi lasta, niin itse asiassa lapsiluku on kaksi, mitä halutaan, mutta se menee naisten kohdalla niin, että kun naiset lykkää sitä ensimmäisen lapsen saamisen ajankohtaa paljon myöhemmäksi kuin aikaisemmin, johtuen varmaan siitä, että tarjolla on kaikkea muuta ja ajatellaan, että no sitten kohta. Ja sitten kun se ensimmäinen lapsi saadaan, jos se saadaan joskus siinä 30 jälkeen, niin se hedelmällisyys, naisen hedelmällisyys putoaa niin paljon sen 3 femman jälkeen, että sitten ne ihmiset, jotka kyllä haluaisi sen lapsen, niin ei saakaan sitä lasta. Ja se pudottaa sitä lapsilukua. Eli se ei ole halukysymys, vaan se on se kysymys, että aika täytetään muilla asioilla elämässä ensin, ja se sitten... Niin ihan vaan teknisesti johtaa siihen, että se on... Meidän kulttuuri on tavallaan myöhästynyt nuoruutta, mutta biologia on ihan sama. Niin. Just näin, kyllä. Joo. Joo. Biologia ei välitä meidän mielipiteistä tai ajatuksista. Se on sellainen, että nyt on sukukypsä 15-16-vuotiaana. Toki munasolun pakastaminen on mahdollista. Että se siis on kuulemma kallista hommaa. Se on kallista, eikä se myöskään, sehän on prosentuaalisesti kuitenkin aika pieni todennäköisyys niille hedelmöittyä sitten. Kyllä sitä jotain joskus on osuu, mutta ei hirveän hyvällä todennäköisyydellä. Tuohon vielä sanottava, että siis tilastollisesti, vaikka on niinku pareja, jotka asuu yhdessä, niin ensinnäkin yksiöiden määrä on siis lisääntynyt ihan valtavasti viimeisten niinku parinkymmenen vuoden aikana. Eli siis yksiöt ja ihmiset asuu siinä niinku yksin. Ja sitten se, että jos on pari, niin useimmin niillä on yksi tai kaksi koiraa, kuin että heillä on lapsia. Ja mun mielestä tämä viittaa jotenkin laajemmin, koska siis Erkka ei ole ainoa
mies, jota mä oon tavannut, ja ehkä niin kuin myöskin naisissakin tämmöistä ehkä sitoutumiskammoisuutta, koska kaikkihan ymmärtää, että se koira, siis tietoisesti tai alitajuisesti, ei koira elää mitään 50 vuotta, se elää sen mitä 10, 15, 20 vuotta. Tiedetään, että et, niin kuin vaihtoon menee joku toinen sitten koira. Siis en sano, että tässä olisi vaaliteema, näin... lemmikit kriminalisoitava. Niin, että siis mä en sano, että he on hirveän niin kuin tietoista, että se on vaan niin kuin ehkä alitajuista, mutta tämä on vaan niin kuin analyysi, ja mä voin olla aivan väärässä, mutta että kyllähän jokainen ymmärtää, että mikä on se koiran elinikä. Ei tarvitse olla mikään niin kuin, tieteilijä. Samalla tavalla ymmärtää, että kun vauva syntyy, niin mikä on ihmisen elinajan odote, niin sä joudut olemaan vastuussa siitä. Että tää on, niinku, nää on sellaisia kysymyksiä, mitä mun mielestä tarvitsee lisää tutkimusta, ja meidän täytyisi niinku keskustella, ja se on mielenkiintoista, koska niin kuin mä sanon, niin mun mielestä arvojen moninaisuus ja kulttuurin muutos on ollut eksponentiaalista tämän viimeisen 100 vuoden aikana. Kyllä, näin se on. Ja lopuksi mä vielä haluan suositella teille, tiedättekö te Netflixistä tämmöisen sarjan kuin Baby Reindeer? Oletko kuullut tästä? Ei, mä oon kuullut tästä, hei. Aivan uskomattoman hyvä, siis todellakin suosittelen. Ja se tavallaan liittyy tähän tämmöiseen angstiseen parisuhdekaveriin, joka on siis päähenkilö tämä mies. Joku vertaisi sitä, että kuulemma jotain samaa. Kuin siinä on tuossa. Vähän, siinä on pikkusen samaa, mutta se on siis multiploitu aika kovaksi vielä siinä. Mutta se on tosi tapahtumiin perustuva. Mä tsekkasin se eilen loppuun, ja sitten mä rupesin miettiä, että voiko tämä olla siis tosi tapahtuma, ihan oikeasti. Joo. Ja sitten mä menin selvittää, ja se on tosi tapahtumiin. Ehkä siinä on pientä dramatisointia mukana päällä tietysti. Onko se elokuva? Se on TV-sarja, muistaakseni 8-osainen sarja. Netflixissä. Onko se tota nainen, joka stalkkaa? Joo, just se tulee sinne baariin ja sitten sillä on paha mieli. Ei spoilereita. Oletko nähnyt se vaan? Ei, kun siis mä oon jonkun artikkelin siitä lukenut, ja mun mielestä se oli mielenkiintoinen. Mä katsoin itse asiassa Netflixissä tuossa pari viikkoa sitten tai pari päivää sitten, niin siinä oli ehdotuksena, että tämä on nyt niin kuin kovaa kamaa siellä Netflixissä. Ja se oli on. Oletko sä kattonut? Oon, mä oon kattonut se jo. Koko sen? Koko teutonta. Ja sä suosittelet? Kyllä. Joo, kannattaa kuluttaa aikaa siihen. Se on siis komedian ja tragedian sekamelskaa siten, että tragedia on 95% ja sitten siellä on femma komedia mukana. Niin kuin elämässä. Hei, kiitos teille tästä kummallekin. Kiitos. Hei, yksi asia piti vielä sanoa siis. Tässä mun piti tehdä, mä saan YouTubessa sellaisia kommentteja, että älä lopeta videoita niin nopeasti, koska mun pitää ruveta niin kuin hitaammin lopettelemaan tätä siksi, että tämä ihminen, joka siellä nyt katsoo, ehtii painaa peukkua ylöspäin. Niin. Mutta jos mä lopetan tämän hirveän nopeasti, niin se skippaa tämän videon pois. Joo. No niin. Eli me ollaan kohta lopettamassa, nyt on hyvä aikaa painaa peukkua ylöspäin. Joo. Ostakaa kirja. Joo. Hei, kiitos tästä. Kiitos. Nyt yrityksellesi näkyvyyttä tällä kanavalla. Klikkaa linkkiä, joka löytyy tämän videon kuvauskentästä, ja tsekkaa sen takaa löytyvä video. Voit ottaa meihin yhteyttä puopolo.fi-osoitteesta mainosta Puopolon tubessa alasivulta. Löydät sivun alalaidasta yhteydenottolomakkeen. Lähetä meille postia, niin me otamme sinuun yhteyttä.